Moikka! Me ollaan Marika ja Petri. Mukana meidän seikkailuissa kulkee kultainen noutaja Maisa. Me reissataan meidän matkailuautolla Suomessa ja Euroopassa. Tervetuloa mukaan meidän seikkailuihin. Moikka! Moro! Nyt olisi 4. päivä toukokuuta ja me ollaan täällä Rastilassa. Ollaan itse asiassa oltu täällä nyt jo viikko. Me ollaan nyt molemmat täällä suunnalla nykyisin sitten töissä. Ja ollaan tässä nyt tosissaan viikko vähän totuteltu uudenlaiseen arkeen. Eli nyt vähän niin kuin asustellaan tässä meidän monsterissa. Nyt jatkossa on sitten tarkoitus kuvailla vähän muutakin kuin pelkkiä reissuja. Eli vähän kuvataan tässä meidän tätä arkea täällä, miten me elellään täällä meidän monsterissa. Ja toki tietysti vielä reissuja tehdään edelleenkin, varmaan monena viikonloppuna kyllä. Ja sieltä tulee kyllä sitten eri paikoista, niin tulee videota kyllä. Mutta vähän kuvaillaan tässä kanssa, että miten me täällä tätä arkea vietetään. Täällä nyt aurinko mukavasti paistaa ja ihan kivastikin on lämmintä, niin mietkellään tässä nyt lauantai-iltapäivän viettoa. Varmaan tuossa illalla vähän vielä grillaillaan, niin voidaan siitä ottaa pikku pätkä vielä ja katsotaan sitten, miten tämä meidän viikko tästä etenee. Joo. Ruvettiin sitten iltaruuan laittoon. Me tehdään kyllä nyt taas sitten burgereita. Ei me näitä nyt koko aikaa syödä, vaikka taidettiin jollain videolla kyllä näitä jo tehdä, mutta nythän me tehdään näitä sitten taas, mutta ei me nyt ehkä nyt viittitä ihan kaikkea näyttää, mutta kaikki nyt varmaan osaa burgereita tehdä, mutta tavallisesta naudan 17% jauhelihasta nuo. Se on ihan hyvä, että joo, siinä on vähän rasvaa enemmän. Niin joo, jos ei kuulunut mikkiin, niin siitä saa hyvä, että on vähän rasvaa enemmän, niin se tulee varsinkin tuossa grillissä paremmaksi. Sitten sä olit laittamassa siihen tuommoista poppamiehen. Joo, nyt laitetaan vähän tuommoista burgerimaustetta. Se pitäisi olla ihan hyvää. Ollaan me sitä käytetty jossain lihassa, mutta... Niin no, joo. Niistä sä teet nyt sitten. Tollaset ja laitetaan ne tosissaan tuossa grillissä ja sitten vaan vähän juustoa päälle ja salaattia ja majoneesia ja vähän tomaattia siihen. Aika yksinkertaisesti helpot tälleen reissussa. Tai reissussa, eihän me nyt missään reissussa varsinaisesti olla, mutta autoillessa. Alissa oli liian pieni lautanen vissiinkin. Tää on tuohon vielä keskelle tommonen meitä pallo. Ai niin, vähän litissä tai enempi tuosta keskeltä, niin ei tule palloa. Yes. No niin. Oho. Tää on sen verran lämmin, etteikö mä heidät pihvittämään. No niin, mun täytyy kohta varmaan mennä hakemaan niitä leipiä ja muuta. Nää on aika nopeet, että ne sen hirveästi. Mehän käytiin tänään nyt sitten tuolla meidän skootterilla, niin käytiin Kallahden uimarannalla. Se olikin ihan kiva paikka itse asiassa. Siellä oli ihan hyvät grillauspaikat ja noinen, mikä oli ihan semmoinen jo vähän niin kuin virkistysalueen tyyppinen, että joo.
että tota, siellä pystyy hyvin kyllä pitää piknikkejä ja muuta. Että tota, se oli kyllä kivan näköinen paikka. No, aika hyvän näköiset taas tulla, vai mitä? Huomenta. Huomenta. Se olisi sunnuntai ja 5. päivä toukokuuta. Tuossa käytettiin maisaa ja vähän aamulenkillä ja odotellaan, että kahvi tuossa tippuu. Ja sitten meillä olisikin huoltotoimet tänään. Joo, nyt meinattiin tuosta lähteä tästä paikalta sen verran, että käydään tyhjentämässä nuo harmaat vedet ja otetaan vähän raikasta vettä ja käydään tuo kemsa tyhjentämässä. Ne on nyt kaikki tänään tuossa kerralla, niin olisin ne voinut tuosta tietysti roudaa tuosta nuo harmaat vedet, vaikka tuolla kemsan säiliölläkin, mutta tota, meinattiin nyt, että kaikki kerralla mennä. Se lähdetään tuosta autolla tuohon tota, tyhjennyspaikalle, niin saadaan kaikki hoidettua kerralla. Saadaan vähän autoakin liikuteltua tästä paikalta. Että. Joo, se on nyt viikon ollut tässä. Niin, niin. Joo. Sitten meillä on toi pyykinpesupäiväkin tänään. Niin joo, joo. Pestään sitten koneellinen pyykki. 5 € oli täällä toi yksi koneellinen tuota pyykki. Ja sitten on kuivausrumpukin, mutta mä ajattelin, että laitetaan tuohon ulos kuivumaan. Tuossa on tuollaiset narut. Niin ne voi päivän siinä sitten kuivua. Niin, niin tämmöistä vähän huoltopäivää tässä tänään. Näin on, näin on. Nyt on tavarat laitettu autos paikoille ja lähdetään tästä nyt sitten harmaavesien tyhjennykseen. Meillä olikin nyt sitten pieni ongelma tuon harmaa veden tyhjennyksen kanssa. Toi sähköinen, mikä tyhjennysluukko se nyt on, niin sepä ei nyt yhtäkkiä jotenkin toimikaan. Tiedän mikä se on. Sulakkeet katsottiin, ne on ok, mutta selvitellään. No niin, nyt me saatiin toi harmaa vesi sitten tyhjäksi. Se piti käsin avata tuolta, toi sähköinen ei nyt toiminut. Ja sittenhän meillä on vähän niinku tupassa toi. Sä avasit sen tuolla vesisuihkulla. Nyt se alkaa olla jo lopussa, se on jo melkein kaikki sieltä tullut. Niin saatiin se nyt hyvin sitten. Pitäisikö se huuhella sillä? Saisiko sitä huueltua? Se on periaatteessa sisältä. Niin joo, mutta siitä ulkoota. Tai sieltä uloskaan, että saisiko se suuhaltua. Jos sieltä tulisi ne kakat pois. Tai kakat, kun siis roskat. Ne se mitä kakkoja on, mutta tässä sitten raikkaat vedet tankki. Maisa otti heti johtajan paikan. No niin, nyt pitäisi kohta olla pyykit valmiina. Saakohan se jo auki vai vieläkö se pöyhintää? Nyt onkin sitten aika hyvä ilma, niin voi laittaa pyykit ulos kuivumaan. Tänään olisi nyt tämmönen niinku huoltopäivä ollut. Nyt on vielä viimeiset huolot, eli maisan kynnet pitäisi huoltaa. Hän ottaa aika lunkisti tuon kynsien leikkauksen ja viilauksen. Maisalla ne kynnet on vähän semmoiset, että jos ei niitä viilaa, niin ne menee aika helposti halki. Toki ne täytyy aina vähän leikkauksen jälkeen vielä pikkusen viilatakin. Maisa nautti.
tietää, että saa herkkupalaa sen jälkeen, kun on ollut kiltisti kynsien leikkauksessa. Vai mitä? Vai mitä? Ja tuli tuossa vielä itse asiassa, kun oli tuo vesihuollot tehty, eli ne harmat vedetty, hennetty ja raikasta vettä tankattua, niin tuli vielä sitten tuolta noin takajalat tai takatukijalat tuosta, niin putsattaa. Siinä aina kerääntyy tällainen talven jäljiltä, niin tai jakkaa kaiken näköistä ryönää tuonne jalkoihin, niin päätettiin ne nyt vielä putsata ja toimii vähän paremmin sitten. Huomenta. Se olisi maanantai ja uusi viikko taas edessä. Pete lähti jo tuossa 6 jälkeen töihin. Ja mä jäin vähäksi aikaa vielä nukkumaan ja käytin tuossa sitten Maisan ja vähän meikkasin ja nyt on syömässä aamupalaa. Mä menen tänään vasta 12 töihin, niin on tässä vähän aamulla aikaa nyt sitten enempi. Eipä oikeastaan mitään muuta ihmeellistä. Tässä tää arki taitaa rullata nyt aika pitkälti tuossa. Töissä menee tuo aika ja sitten kun tänne tulee, niin ruokaa ja tiskausta ja eipä paljon sen kummempaa muuta kuin sitten vähän seuraavan päivän eväitä ja sitten vaan oleilua ja nukkumaan. Maisa on kyllä täällä nyt on viime viikon, niin tosi hyvin se on ottanut tämän täällä autossa olemisen sillä aikaa, kun me ollaan töissä. Se on ollut ihan tietysti tuttu paikka, niin eipä sillä mitään. Se aika paljon täällä näyttää nukkuvan, kun tuosta kamerasta katsotaan, että mitä se täällä päivällä touhuaa. Niin aika paljon se tuossa sohvalla nukkuu. Joo, mä rupean nyt aamupalan syöntiin ja katsellaan sitten taas eteenpäin. Jaas. Joo, Maisa tässä jo odottaa, niin kuin se tietää, että mä oon lähdössä töihin, niin silloin nämä samat rutiinit täällä kuin kotona. Se tietää, että se saa porkkanan, kun mä lähden töihin tässä nyt viimeisenä, kun Pete on jo lähtenyt. Niin se odottaa sitä nyt täällä jo. Odotatko sä sitä täällä jo? Että sä saisit porkkanan täältä. Niin. Odotatko sä sitä? Sä odotat täällä. Joo, se on kyllä aika hauska, kun se on jo saanut tästä. Ehkä se on sillekin myös helpompi, että silloin täällä nämä samat rutiinit. Niin, sä haluaisit tämän porkkana nyt, kun et lähtee töihin. Haluaisit sitä. Ole hyvä. Joo. Mutta ihan mukava tälle itsekin nähdä, että se on sinuit täällä olemisen kanssa. Joo, mutta mä lähden nyt töihin. Nyt olisi työpäivä sitten takana ja meillä olikin nyt vähän erilainen ilta tänään. Me oltiin tuossa, saatiin kutsu tuohon Sannan ja Rallun moottoriturvat live-lähetykseen, niin me oltiinkin siinä nyt sitten mukana keskustelemassa. Oli kyllä ihan tosi mukavaa. Oli kyllä ihan mukavaa, joo. Että tuossa se nyt taustalla itse asiassa vielä pyöriikin. Mutta joo, ei tässä nyt kello alkaa olla sen verran, että täytyy ruveta tässä nyt valmistautua ja huomiseen työpäivään, niin ollaan sitten pirteinä töissä. Näin on. Mutta katsellaan taas nyt tätä viikkoa sitten eteenpäin. Yes.
morjes. Se olisi helatorstai ja vapaa päivä meillä molemmilla. Tuossa syötiin tommonen hidas aamupala ja katsottiin vähän YouTubea. Ja mä en tiedä mitä Pete rupes korjaa tota jotain käsi nojaa tuolla. Tai mikä toi on? Niin, käsi nojaa. Se vissiin heilu siellä. Ja tänään olisi nyt vuorossa sitten, täytyisi vähän siivota tätä autoa. Mä ja vähän noita pintoja tuossa pyyhkinkin tuossa keittiössä. Ja sitten täytyisi käydä kaupassa ja kemsa täytyisi tyhjentää ja semmoista pientä. Ei mitään erikoista, mutta ihan mukava, kun on tämmöinen yksi arkivapaa tässä. Niin. Voi vähän tehdä tämmöisiä hommia. Aika lailla toi arki menee kyllä tuossa töitten lomassa. Ei paljon hirveästi kerkeä sen jälkeen sitten tekemään. Mutta tämmöistä pientä tänään tuossa. Lähdetään tiskaamaan ja tyhjentää kemsa. Vähän ulkoiluttamaan kattoa. Ai kauhean. On tommonen oma pikku kärry siinä. Tulepa nyt sieltä. Laitan usein meidän tiskit kuivumaan tälle ja keittiö pyyhkeen päälle. Tää astia viime Euroopan reissulta ostettiin Opelinkistä. Tää on kyllä aika näppärä, kun tää vie vähän tilaa, kun saatan tälle kasaan. Niin menee pieneen tilaan tuonne kaappiin. Tää on ollut kyllä ihan hyvä. On tiskit tiskattu ja kemsa tyhjennetty. Lähdetään kohta käymään tuossa kaupassa. Pete laittaa tuonne skootterin perään ton, mikä tavaraboksi toi nyt onkaan, niin saadaan vähän paremmin mahtumaan sitten ruuat. Toi on kyllä ihan näppärä tolle käydä kaupassa. Ja hyvin mahtuu kyllä tosissaan kahden ihmisen ruuat. Parin, kolmen, ehkä osittain neljällekin päivälle. Nyt ei ollut mitään ongelmaa. Lähdetään sitten käymään tuolla kaupassa, tuolla meidän skopalla. Tultiin kaupalle. Me tultiinkin ekaksi Motonettiin käymään hakemaan joku himmennin siihen meidän ulkovaloon. Joku, mikä se on? Se on vähän himmennetty sitä ulkovaloa tässä näkyy. Illalla pimeä, ei tarvii niin. Kirkkaassa niin saada tunnelma valoa. Sitten mennään ruokakauppaan. Ai, poista pistä tuoksi. On aika hyvä tuoksi. No niin, sitten jännitetään, että mahtuuko meidän ruuat tuohon skopaan.
laitetaan ehkä ne kypärät. Mä olisiko ne tuohon kärryyn laittaa? Hä? Laittaa sen kärryyn. Vielä kun saadaan toi luukku kiinni, niin hyvä. Vähän suklaatakin. Meni! Saatiin mahtumaan. Saavuttiin sitten kaupasta. Maison piti päästä heti ulos. Sitten ruuat jääkaappiin. Noin. Tuossa vuorossa toi päivän ruoan laitto. Ihan tänään vähän tuommoista pyttipannua. Tuosta vedetään perunaa vähän suikaleeksi. Tehdään tuosta kohtuvohutta viipaletta, niin kypsyy vähän nopeammin tuossa paistinpannolla kun tehdään. Olen tietysti voinut tehdä airfryerissäkin, mutta ehkä mä tehdään paistinpannolla tähän nyt tällä kertaa. Vähän nyt tuli tommonen reilu satsi kyllä tota perunaa, mutta ei vaan lopu kesken. Otetaan teihin mukaan. Niin on. Tää on vähän suolaa ja paprikaa sinne. Kohta perunat saamaan vähän väriä, niin voidaan laittaa sinne vähän muita hilppeitä. Tai vähän sitruunapippuriakin pikkusen. Laitetaan vähän sipulia vielä sitten sinne sekaan. Pistetään vähän tuota, ostettiin tuosta Lidlista soritsoa, ei ole kyllä koskaan kokeiltu, että minkälainen tämä on tämä Lidlin soritso raakamakkara, mutta kokeillaan, jos se sopisi tähän. Se on ruvennut vähän soritsotkin saamaan väriä tuossa. Nyt on joku perunastakin saanut vähän kunnolla väriä, mutta... Sekoitetaan vielä. Sitten laitetaan vähän vielä valkosipulia sekaan, mutta ei viittitä paistaa sitä, ettei mennyt kitkeräksi toi valkosipuli. Vähän se saa mun pikkusen lämpöä tossa. Tuleepa hyvä valkosipulin tuoksu. Maistetaan nyt sitten minkälaista tää oli tää Lidlin soritso. Eikö jatkoa vai ei? Aika tämmöstä miedonmakusta on kyllä. Ei nyt huonoa. Ei. Ehkä se on pikkusen parempi vielä se HK, se mikä Luigi se on. Siitä me nyt ollaan tehty tämmöstä lämmintä pyttisalaattia. Pyttisalaattia. Lämmintä perunasalaattia piti sanoa. Niin, no se on jollain videolla. Joo, se jollain videolla näytettykin, joo. Se ehkä on se vielä parempi. Niin on, niin on. Mut joo, on se ehkä pikkupotku tossa. Sori, jos tulee jälkikäteen tuommoinen vähän. Joo, mutta tämä on jotenkin semmoista pehmeämpää, se menee semmoista sössösemmäksi ehkä. Niin menee jotain. Se ei mene se toinen. Ei, ei. Joo, tämä on vähän tämmöistä rakeisempaa ehkä tämä rakenteelta. Mutta joo, ihan hyvää tuli jo. Tämä nyt maailman kaunein ottaa ruoka kyllä, mutta no ei pitti ponnoa koskaan kaunista katseltavaa.
Jos me jatketaan nyt syöntiä. Näin. Sittenhän täällä onkin vuorossa vielä editoinnit. Loppusuoralla kuvan, ei kun anteeksi, värien käsittelyä menossa. Maisa ottaa lunkisti siellä. Se vetää päivää päikkäreitä. Otatko sä päikkäreitä? Otakko? Ei. Oot ihan väsynyt. Ihan väsynyt. Huomenta. Mä oon tässä Maisan kanssa aamulenkillä. Pete lähti jo töihin ja vähän sateisempi aamu, niin me laitoin Maisalle tuon rukan sadepuvun. Vaikkei täällä nyt justiinsa saada, mutta kun maa on märkä, niin kauheasti kerää hiekkaa ja tollaista toi Maisa vatsan alunen, niin helpompi pitää se puhtaana ton avulaitun auton kanssa sit niin paljon kuraa. Se nyt ei oo ihan hirveesti sitä käyttänyt, niin ei se ehkä ihan oo sen kanssa sinuit vielä. Kyllä se nyt tossa pissat teki, mutta vähän se tolle välillä se juoksee ja sitten se välillä pysähtyy, stoppaa tuon vauhdin. Mutta kyllä se tolleen kävelee ihan hyvin sen kanssa. Niin, mennään vaan. Vähän se ehkä sitä ihmettelee. Mut joo, nyt tässä autolle ja aamu palaa ja sitten mäkin lähden töihin. Tänään on aikainen aamu. Laitetaan tuo skopa tonne talliin, niin huomenna tässä jatketaan tai lähdetään tonne äitien päivä hommiin. Niin. Joo. Se on siellä. Se olisi nyt sit siellä. Nyt laitetaan se sit vielä kiinni. Ei siitä tarvi, kun noi sivupeilit ottaa pois, niin se mahtuu sinne ihan hyvin. No aika tommonen napakka se on tonne. Meillä on toi pöytä tuolla ylhäällä, niin just mahtuu sinne. Näyttää. Tarkkaan mitoitettu. Kyllä. Näytetään vielä tuolla toisella puolella. Mikä toi nyt on? Pyörä, ei kun mikä teline, toi nyt on. Mihin toi pyörälukko vai mikä toi? Joo. Sitten vielä laitetaan liinoilla kiinni, niin se on siellä. Neljällä tollasella liinalla, eikö laiteta kiinni? Neljällä kiinni joo, sen saa. Niin. Kaksi edestä ja kaksi takaa. Niin. Joo. Saan sen sinne tukevasti kiinni, että se lähde sen liikkeelle sitten kun ollaan ajetaan. Niin. Nämä on hyviä tämmöiset pikalukalliset liinat. Niin. Ja sä laitoit sen tosta niinku tuosta kahvasta. Joo, kahvasta kiinni. Oh, katsotaan, että se on suurin piirtein suorassa. Vähän jouset alhaalla, niin on tukevasti kiinni. Siellä se sitten on. Tuolit vielä sitten tuonne verkon taakse. Joo. Istutaan vielä ihan aikaa tässä. Niin. Suojaväliin. Joo. No nyt rupes pikkuhiljaa tulee tämä meidän video tässä päätökseen. Tässä oli vähän tätä meidän elämää
tuossa Munsterissa ja tällä kertaa tässä Rastilan leirintäalueella. Ja jos tykkäsit, niin paina peukkua ja tiedetään tehdä vähän tämmöisiä videoita enemmänkin. Tosin kesän seikkailuthan meillä jatkuu sitten. Käydään varmaan taas viikonloppureissuilla ja sieltä tehdään sitten taas uutta videota. Ei muuta kuin pistä kanava tilaukseen ja paina sitä kellonkuvaa, niin saat aina tiedon, kun tehdään uutta videoa. Ja kiva lukea myös teidän kommentteja. Kyllä. Mm. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moikka! Moi moi!